Tervehdys ihmiset. Tiedättekö mitä? Mä kaivelin mun ulkoisia kovalevyjä ja mä löysin sieltä semmosia vloggauksia, joita mä olin tehnyt mun miesaikoinani tai mun transaikoinani niin Thaimaassa Pattajalla vuonna 2016. Niin nyt kun mä oon tässä yhteisösivulla ja sitten myöskin Twitterissä postailun nyt semmosia randomeita valokuvia mun noilta transajoilta, niin mä ajattelin, että nyt olisi ihan hauskaa sitten vertailun vuoksi tehdä tämmönen lyhyt video, jossa niin kun on videomateriaalia minusta, niin siltä ajalta, kun mä oon ollut täysin vakuuttunut siitä, että mä oon transsukupuolinen mies, niin no, nauttikaa tai kärsikää, kai se riippuu vähän näkökulmasta, että kumpaa tää nyt sitten on. Sataan kuin Esterin perseestä just kuoli sanas kauppaa. Ja taas on saakeli naapuris bileet. Onneksi mulla saa tuolettaa tällainen kiva jätesäkki messissä. Kello on nyt 1 yöllä. Musa loppu viimeinkin. Mutta en pysty nukkumaan, koska on sen verran huono olo. Et sattuu kurkkuun, sattuu keuhkoihin, sattuu nenään. On niinku koko tää alue tästä nenästä niinku tänne asti, niin on melkein tulessa. Ja mä oon aika varma, että se johtuu siitä, että täällä on tosi huono ilma. Täällä on niinku Bangkokissa oli vielä huonompi kuin täällä. Et täällä on joka paikka on tosi semmoisessa paksussa savussa, että kun tuolla kaupungilla kävelee, niin ei pysty mitenkään välttyä siltä. Ja mä tajusin nyt täällä ollessa, että Suomi on ihan oikeasti maailman persereikä, niin kuin sekä hyvässä että pahassa. Ja hyvässä on se, että Suomi on ihan oikeasti maailman mittapuulla tosi puhdas paikka, että siellä ei ole saasteita. Että maailmalla kun katsoo maailman kaupunkeja, niin siellä on ihan älyttömän isoja kaupunkeja. Niin joku Suomessa on niinku 5 miljoonaa tyyppiä koko maassa, kun jossain Lontoossa on niinku 7-8 miljoonaa vaan sillä yhdellä kaupungin alueella. Niin täällä esimerkiksi kaupassa myydään semmosia tavaroita, siis niinku ihonhoitotavaroita, joiden tarkoitus on poistaa saasteita ihosta. Ja Suomessa ei niin kuin edes myydä tommosia. Niin täällä ollessa mä tajusin sen, että kun maailmalla on varsinkin Amerikassa ja jossain Keski-Euroopassa on hirveän iso juttu kaikki nämä tämmöset luomujutut, luonnonmukainen kosmetiikka ja luonnonmukainen syöminen, siis luomuruoka ja luomu, niin kuin kaikki luomuja, sitten ihmiset vastustaa lääkeaineita ja kaikkea mahdollista, että esimerkiksi Amerikassa on sellaisia tyyppejä, ketkä ei suostu käymään lääkärissä ollenkaan, koska ne kammoaa niitä lääkeaineita niin paljon, niin nyt mä tajusin, että mistä se kaikki johtuu. Se johtuu siitä, että maailmassa on ihan oikeasti tosi saastuneita kaupunkeja, ja tää ei vaan voi olla mitenkään terveellistä asua tämmöisissä paikoissa. Et kun miettii näitä ihmisiä, ketkä on niinku syntynyt täällä ja koko ikäänsä hengitellyt kaikkea noita saasteita ja sumuja tuolta kadulta, niin sen tajuu, miten oikeasti puhdas paikka Suomi on. Et Suomessa on puhdas ilma, siellä on puhdas ruoka, kaikki on puhasta. Mä rupesin kanssa miettimään kaikkea ruokaa ja sellaista, että miten paljon kaikkea kemikaalia, pakokaasujäämiä kaikessa ruuassa täällä esimerkiksi on. Et kun miettii, että miten saastunut tää koko maa täällä on, niin kuin koko maaperä. Et miten paljon noi kaikki kasvit niin kerkee kasvukautensa aikana kerätä itteensä kaikkea kemikaaleja. Ja varsinkin eläimet, kun ne ekaksi syön sitä saastuneita kasveja. Ja et mä en tiedä, että missä kaikkialla täällä niin on kasvatettu noi kaikki tavarat, mitä täällä toreillakin myydään. Täällä on tommosia valtavia vihannestoreja ja
hedelmätoreja ja tämmösiä. Et mistä, mä en tiedä mistä ne kaikki tulee, mutta kun, jos kaikki kaupungit täällä on samankaltaisia kuin nää, niin eihän niinku tää ilma täällä, niin eihän se niinku mee täältä mihinkään. Tää koko maa on niinku kauttaaltaan saastunut ihan maaperää ja ilmaa myöten. Ja sit niitä kemikaaleja on joka paikassa, niitä on ilmassa, juomavedessä, ruuassa, mitä syödään, vaatteissa, kaikessa. Niin siinä jotenkin alkaa tajua sitä, että minkä takia tuolla maailmalla on niin joissakin piireissä on ihan semmoista mieletöntä vainoharhaisuutta, että kaiken pitää olla luomua, koska maailmalla on vaan ihan oikeasti niin saastuneita paikkoja, että tää vaan ei oo terveellistä tää tämmönen. Et Suomessa niin, siellä koko Suomessa tyyliin ainoa paikka, missä on välillä semmoista vähän pahempaa ilmansaastetta on Helsingin keskusta. Ainoastaan se Helsingin keskusta-alue, että heti kun sä lähdet keskusta-alueen ulkopuolelle, mikä se koko keskusta-alue on joku pari kilsaa kertaa pari kilsaa, niin kun sä menet pelkästään sen alueen ulkopuolelle, niin on jo taas puhdas ilma. Ja varsinkin jos sä menet pääkaupunkiseudun ulkopuolelle, niin eihän siellä hitto mitään ilmansaasteita edes oo. Niin Suomessa ne kaikki kasvaa siellä, ne marjat ja viljat ja kaikki tämmöiset kasvaa siellä ihan puhtaassa ilmassa ja puhtaassa maaperässä. Ja kaikki eläimet, niin eihän niitä kasvateta siellä kaupunkialueella, vaan kaikki on siellä kaukana niistä kaikista saasteista. Ei varmaan jossain muualla maailmalla, ei, kun siellä ei oo niin kuin luontoa, siellä ei oo mitään puhtaita metsä- tai peltoaluetta, että siellä ei oo sellaista landeja niin kuin Suomessa. Et sen oikeasti tajuu, että miksi jotkut ihmiset on niin vainoharhaisia kaiken tällaisen suhteen. Hi everyone. Today I am going to a vegetarian festival. And I was told to wear all white. I don't know why, but this festival has something to do with religion, Buddhism and Taoism. So let's go check it out. Semmoinen video. Tässä nyt taas tällainen vähän vertailun vuoksi minä näin detransition jälkeen, niin kirjoitelkaas tonne kommentteihin, että mitä te olette mieltä minusta mun miesaikoinani.